Valokuvissa näkyy Sarekin turvekammeja, Vongovan turvekodan rakentamista ja kaminan vientiä Vongoivalle. Lisäksi kuvissa on Vongovan kammi vuonna 1976, kammin uudelleen rakentaminen vuonna 1985, talvikuvia kammista, vanhan liiterin rakentaminen sekä kammi heinäkuussa vuonna 2015. Metsähallinto antoi 1950-luvulla luvan Suomen ladulle rakentaa useita eräretkeilyyn tarkoitettuja kämppiä Koilliskaaren alueelle. Lisäksi kämppiä rakennettiin muiden järjestöjen ja yksityisten toimesta. 1950-luvun lopulla tehtiin vaeltajien käyttöön myös kammeja, kuten Immon kammi, Hammaskota, Vongovan kota ja Tammukammi. Antero Tarvainen teki ensimmäisen Lapin matkansa vuonna 1948 Kemijokisuulla vietetyn erottelutyön jälkeen. Tutustumismatkan kohteena oli Pallastunturit. Tämän reissun värikokemukset tekivät häneen niin suuren vaikutuksen, että Lappi valloitti hänet lopuksi ikää. Tarvainen aloitti eräretkeilyn kesällä 1950 Unto Tovin kanssa Itä-Lappiin tehdyllä pitkällä eräretkellä. Siihen aikaan tie päättyi Marttiin, josta he kävelivät Tulppioon, laskivat sitten kelolautalla Nuorttijoen kämpälle, kävelivät Korvatunturin läheltä Jaurulle ja Vongovan jokea ylös Anterijoelle. Tulevan turvekodan alue oli jäänyt mieleen avotunturimaiseman ja joen ansiosta helposti löydettävänä paikkana. Heidän retkensä jatkui Suomu- ja Luttojokien Haaran Rosvokämpälle. Sieltä he lähtivät takaisin Sokostin ja Nattasten kautta Vuotsoon. Muona oli riittänyt, koska he saivat joka päivä kalaa. Seuraavien vuosien aikana Tarvainen ja Tovi kiersivät Saariselkää ja Käsivarren avotuntureita. Kohteeksi vaihtui Ruotsin Lappi, niiden ylätuntureihin ja jäätiköihin tutustuminen. Myös alppikasvien runsaus houkutteli suuntaamaan retket Ruotsiin ja Norjaan. Näiltä alueilta löytyneet turvekodat olivat todellisia aarteita. Siellä heräsi ajatus saada turvekodat retkeilykäyttöön myös Suomessa. Turvekodasta käytetään nykyään nimitystä turvekammi tai pelkästään kammi. Suomen ladun avulla miehet saivat Metsähallitukselta luvan rakentaa Ruotsin mallin mukaisen turvekodan Vongovajoen latvoille. Rakentamisretkellä kesällä vuonna 1955 mukana Antero Tarvaisella ja Unto Tovilla oli lapio, kirves, vasara, nauloja ja pari rullaa tervapaperia. Menomatkalla he ottivat Anterijoen varren vanhasta savottakämpästä ovilaudat. Retki alkoi Inarin pitäjän rajalta Raja-Joosepista ja päättyi tälläkin kertaa Luirojärven ja Nattasten kautta Vuotsoon. Rakennusmatka kesti kokonaisuudessaan 6 päivää. Perillä miehet tekivät pari todella pitkää työpäivää ja kota rakentuikin yllättävän nopeasti. Seuraavan vuoden kevättalvella Antero Tarvainen veti Tunturiladun eräretkeä Saariselällä. Retkeläiset veivät kodalle pystykaminan torvineen ahkiossa. Vuonna 1956 valmistunut Tunturilatu ry:n Vongoivan turvekammi rakennettiin täysin uudestaan WWF:n Tunturiladun ja nuorison retkeilyn tuen talkooleirillä 1985, kuten Hammaskotakin. Tämä toinen Vongovan kammi oli pitkälti samantyyppinen kuin ensimmäinen. WWF:n talkoissa mukana olivat muun muassa Pekka Pori, silloinen UK-puiston johtaja, Pekan poika Olli, Leena Lappalainen, Pentti Lappalainen ja Yrjö Suuniitty. Lisäksi yksi tai useampia puiston työntekijöitä. Vanha kammi purettiin kokonaisuudessaan. Tämä toinen kammi oli myös koivurungoista tehty, mutta kattohuovalla eristetty. Päällä oli paksu turvekerros. Vongovan kammia on ajan kuluessa kunnostettu useaan kertaan. Perusteellisesti se remontoitiin muun muassa vuonna 2005. Vongovan kammi muuttui 1.1.2014 avoimeksi kammiksi sen heikentyneen kunnon vuoksi. Kammissa oli tilaa 3 hengelle.
Vongoivan hyvin palvelut kammi tuli tiensä päähän palveltuaan 30 vuotta vaeltajia. Erilaisissa sosiaalisissa medioissa, kuten Wilusnet, Facebook ja Google+, toisensa tavanneet henkilöt olivat tehneet töitä jo aikaisemmin Manto-Oulun talkoissa. Nyt nämä talkoolaiset halusivat pelastaa Vongoivan kammin, jotta tulevatkin vaeltajasukupolvet pääsisivät nauttimaan kammikulttuurista. Vongoivan kammi oli tarkoitus rakentaa elokuussa 2015 paikallisesta tunturikoivusta. Kaminalla varustettu 4 hengen kammi vaatii tavallista kammia enemmän tilaa. Kun talkoolaisille selvisi, että kammille olikin toimitettu sahatavaraa rakennustarpeeksi, rakennussuunnitelmat jouduttiin muuttamaan juuri ennen töiden alkamista. Kammia ei saatu valmiiksi aiotussa viikossa, koska haastavan sijainnin takia kaikkea sahatavaraa ei pystytty toimittamaan ajoissa paikalle. Pelkästään käveleminen lähimmältä parkkipaikalta Vongoivan kammille vie vähintään 2-3 päivää lähtöpaikasta riippuen. Nämä tekijät verottivat käytettävissä olevaa työaikaa. Kammi saatiin kuitenkin sellaiseen kuntoon, että talkoita pystyttäisiin jatkamaan seuraavana kesänä. Talvella kammille tehtiin penkki ja pöytä. Kammi rakennettiin valmiiksi seuraavana kesänä, heinäkuun alussa vuonna 2016. Kammin lisäksi huusi ja liiteri rakennettiin uusiksi. Rakennuksia suunnattiin siten, että niiden eteen kertyisi mahdollisimman vähän lunta talvisin. Vongoivan varauskammissa on nukkumatilaa 4 hengelle. Pihalla on tulipaikka, liiteri, käymälä, kellari ja likavesien saostuspaikka. Kammin lähellä, joenhaaran toisella puolella on telttapaikka.